Tässä mulla on tällainen Diablo 3 Collector's Edition. Niin. Eiköhän avata? Tää on ensimmäinen Janin epälaatikointivideo. Niin on, joo. Todellakin ensimmäinen video, että en oo mikään ammattilainen. Pitää avata varovasti, ettei tuu naarmuun mun limited edition. Niin... Eikö se oo Collectors? On se. Collector's Edition. Näin tässä. Ollaan Karhulan postilla. Ja kun ollaan ulkopaikkakuntalaisia, niin roskatkin voi heittää autosta ulos vaan. Sille ei oo niin väliä. Vielä sakot jälkikäteen. Kato, täällä on tällainen. Se Ultimate, siinä näkee, että mitä kaikkea tää sisältää. Haluatko kertoa vähän sisällöstä? Joo, näköjään, kato, muistitikku, USB Soulstone ja tommonen Diablon pääkallo. Muistitikun sisällä näköjään Diablo 2 ja lisäosineen sisällä. Sitten tässä on tällainen taidekirja, jota Blu-ray Behind the Scenes ja siinä on soundtrack, että kohta laitetaan se sit soimaan, niin kuulette sit vähän, että miten hienoa musiikkia Diablo 3 sisältää. Ja jotain pelisisältöäkin. Tässä on exclusive in-game content. No, eiköhän jatketa avaamista. Katsotaan, että mitä tää todellisuudessa sisältää. Haluatko sä kaventaa mulle sen? Tämähän aukeaa näköjään tällä tosi näppärästi. Oho. Joo, siellä on tosiaan tavaraa löytyy paljon. Janilla on kyllä lahjoja tällaiseen V-loggaamiseen. Tällainen, onpa hieno ja laadukkaan näköinen laatikko. Mitähän tää sisältää? No, mitä helvettiä? Onpas tiukka. Kun 16-vuotiaasta korkkaamassa. Parempaa. Siellä se on. Aivastuskohtaus tulos näköjään. Eli siinä on mun USB-tikku. Diablo-henkinen sielukivi. Soulstone. Ei vittu minkä näköinen. Oi vittu. Ihan siisti USB-tikuksi. Se palaa punaisena. Joo, tosiaan. Siinä on läpikuultava, hieman punertava aurinkoa vastaan. Autosta taakse virtaa. Otas vähän kameraa vähän lähemmäs. Vasta aurinko. Näkyy vaan musta. Näkyy vaan musta. Perhana. No. Sitten itse Diablon pääkallo. Tällainen. Ihan hienoa tämmöistä tilpehööriä, mistä tytöt tykkäis. Jos ne tykkäis Diablosta. Hei, sen päähän saa muuten ton muistitikon pystyyn. Perhana, joo, kato. Niin saakin. Aika mylly. Tää on. Vitun mylly. Uspi otas. Laitetaan takaisin. Minä helvettiin me tungin sen kannen. Näki kuka? No. Otetaan seuraava artikkeli täältä. Näin. Se on näköjään soundtrack. Avataan se ja fiilistellään pikkasen Diablo-henkeä. Minkälaista hienoa musiikkia täältä voikaan löytyy. Ja roskat voi vajan laittaa tonne noin, kun ollaan ulkopaikkakuntalaisia, niin se ei kiinnosta meitä pätkääkään. Laitetaan tuolta vanha levy pois. Ja Vittu sun pää näyttää isolta tässä. Mulla on iso pää, ei sillä voi minkään. Ja uutta tilalle. Noin. Joo, elikkä siinä tosiaan on tällainen Diablon soundtrack. Collector's Edition lukee siinäkin. Kuunnellaan vähän aikaa. No niin, nyt saatiin musiikkiikin tähän videoon. Parit Quest Passit, että jos joku haluaa ilmaiseksi kokeilla noita, ei muuten voikaan noita koodeja näyttää sen enempää. Ei tuu mitään lokkeja. Joo. Siinä oli Quest Pass, eli pääsee ilmaiseksi kokeilemaan Diablo level 13 asti. Jos jotain kiinnostaa, niin soitelkaa, älä kuvaa niitä koodeja. Se yksi koodi näkyy siellä. Niin näkyy. Siitä saa joku ilmaisen West Pass. No niin, otetaan seuraava. Täältä löytyy 2. Elikkä siinä on Diablo 3 Behind the Scenes.
Blu-ray vai onko DVD? DVD. Täällä on kaiken näköistä Blu-ray, pelin teosta. DVD. Joo, Onko se molemmat? Mä en oo itse asiassa varma. Mut tästä sitten näkee, että miten peli on tehty ja fiilistelty siellä ohjelmointirivistössä, että varmasti tosi tylsää katsottavaa, että ite en tuu koskaan sen kummin avaamaakaan. Tässä onkin sitten, mitä mä en itse asiassa tuu myöskään avaamaan, koska mulla on ladattu klientti jo koneelle. Mut itse pelihän on tässä. Niin ja se koodi siellä sisällä. Collector's Edition. Koodi siellä sisällä. Aivan, tää pitää avata. Damn. No, siitähän tää avataan ja siinä tosiaan Diablo 3 itse peli, pääjehu. Tää on hyvä peli. Minä vietän seuraavat puoli vuotta tän parissa. Viimeinen havainto tässä hommas minusta niin on tällä videolla. Et sen kommin ei paljon toinen näkymääkään. Ja sitten taidekirja. Mä laitoin sen mattoveitsen tos noinaan. Avataan sen. Katsotaan mitä kaikkea hienoa täältä löytyy. Me jätään samaan vähän sivut auki. Noin. Roskat samaan roskikseen, eli karhulaa. Tää on tällainen hieno pentagrammi. Näkyykö tää siinä videolla? Kääntele Tyylikäs vähän. tämmönen paholaishenkinen niin kuin kuuluu ollakin. Kääntele vähän niin näkyy ohjelmassa. Näkyykö nyt? No, nyt ei kyllä näy mitään. Joo, ei se mitään. Elikkä siinä on tosiaan Diablo 3 taidekirja. Selataan vähän sen, että minkälaista täältä löytyy. Hirviö, jos toisenlaistakin. Jos nyt on vielä pienempiä videon äärellä, niin kannattaa pyytää siirtymään. Tää on kuitenkin pelinä vissiin K12. K16. Jos oot alle 16-vuotias, niin älä kato. Siinä näköjään on Diablo-maailma. Kuivat steppet. Mikä steppel niittyy? Kuivat steppet. Täällä on jotain chapteria yms. Taustojen tai hahmojen taustoja. Kuvituksia. Hienoa konseptitaidetta. Aika lihaksikas nainen. Helvetin. Silloin menkat vissiin. Ai näköjään aika pahalaatuiset. Joo. No niin, nyt päästiin asiaan. Siinä on ihan hyvät posat. Kroppanakin ihan kivaa. Nörtin unelma. Vittu se on niin monta Silläkin kertaa. on menkat. Jep. Se saa niin monta kertaa nykästyä lapaseen, kun sä selailet kirjaa. Niin saan. Kato. Se on jo nykäses. Siinä on tosiaan tää Witch Doctor. Tai en tiedä, ei mitään. Ihan sama. Tosiaan tässä on konseptikirjaa. Sieltä vähän. Ja itse Diabloa. Onko? On. Sarvista päätellen. The Butcher. Juu. Et tällaista turhaa sälää tuli 87 euron hintaan, millä mä en tee oikeastaan mitään, mutta saimme kivan uspitikun ja pääkallon. Ja peli. Ja vitus pahvi. Vitus pahvi. Kierrätys Diablo 2 lisäosa. Niin, joo. Joo, tosiaan siinä oli tää video, että täällä tosiaan ensimmäinen unboxing video ja avattiin tosiaan Diablo 3 Collector's Edition ja ihan siistiä sälä oli, että kyllä tätä niinku voi sanoa, että oli tää niinku rahan arvoinen toisin kuin useammat paketit. No siis nyt tähän videon loppuun kuuluu sanoa niinku, että monta tähteä 1-5. Mä antaisin tälle 4,5 tähteä. Eli 4/5. 4,5/5. 4,5 tähän tulee. Alright. Et ihan hyvä paketti on. Suosittelen. Et ei tässä muuta.